Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan tutustumassa Kolin kansallispuistoon. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Nyt kun on jätetty toi Spaan kuohut taakse, niin jatketaan matkaa tämmöstä Kolin Uuron kierrosta pitkin. Vähän reilu 3 kilsaa oli tällä pituutta. Ei mitenkään pitkä. Mukava tämmönen päiväkävelyretki. Sitten siellä loppupuolella tullaan sinne ehkä niihin kuuluisimpiin osiin tästä kansallispuistosta. Ukko-Kolin ja Akka-Kolin ja Paha-Kolin huipulle. Kolin Uuron kierros laskeutui tuolta lähtöpaikalta tämmöiseen mäntymetikköön. Tuolla oikealla näkyy Ukko-Koli, mutta onhan täältäkin jo ihan hyvät näköalat. Käsittääkseni kulkee aika lailla tämmössä, ainakin tää alkupätkä tämmössä mäntymetikössä. Jonkinlainen suo-osuuskin tuossa pitäisi vielä olla, kunnes sitten käännytään takas. Ja sitten aletaan se nousu takas tonne huipuille. Nyt näyttäisi siltä, että tultiin tänne Kolin Uuron pohjalle. Tästä se reitti lähtee pikkusen nousee tonne Pikku-Kolin huipulle sitten. Ei mitään, jatketaan matkaa. Jaha, nyt taidetaan olla Pikku-Kolin huipulla tai ainakin kohtuullisen huipulla. Tästä näyttäisi olemaan 0,8 kilsaa tonne Mäkränahoon. Se alkaa jo laskeutua muistaakseni siitä alaspäin. Ei ollut mikään paha nousu tänne, kohtuun helposti meni. Vähän pelotti tossa, kun se laskeutuminen oli niin pitkä, että minkälainen nousu sitten tulee, mutta ihan hyvin siitä selvisi. No joo, ei me vielä ihan varmaan sillä huipulla oltukaan. Tai ainakin tässä tuli vielä tämmönen näköalapaikka. Tuolla takana näkyy Ukko-Koli. Sinne se olisi vielä tarkoitus tämän päivän aikana nousta sitten. Mutta täältä tosiaan se reitti laskeutuu alaspäin kohti Mäkränahoa. No niin, saavuttiin tänne suoalueelle. Oikealla levittyy suo. Varmaan ollaan jotain aika pohjalla, että tästä kohta varmaan matka jatkuu kohti ylöspäin. Tosi paljon kyllä maaston vaihteluita tässä, että ylämäkiä ja alamäkiä kyllä paljon, että saa kyllä ihan kohtuu hyvät kengät olla jalassa, että täällä pärjää. Joo, nyt saavuttiin näköjään taas risteyskohtaa. Tuolla takana on Mäkränahon niitty. Luulen, että se jää nyt tällä kertaa käymättä. Tässä tosiaan tuolta lähdettiin liikenteeseen ja sitten noustiin tuon Pienikolin huipulle. Sieltä oli ihan hyvät näköalat tänne Ukko-Kolin ja Paha-Kolin suuntaan. Sitten laskeuduttiin Kolin Uuroa pitkin tänne Mäkränahoon. Tossa jossa oli se suopätkä. Sitten se lähtisi tästä nousee Paha-Koliin ja Ukko-Koliin. Ja sitten tuossa on toi Akka-Koli. Niin tossa sitten tehdään todennäköisesti jotain lenkkiä. Se näyttää ainakin kartasta katsoen, niin ne polut vähän risteili siellä, että todennäköisesti pääsee ainakin jossain määrin kulkemaan myös niiden Paha-Kolin ja Akka-Kolin välillä. On kyllä hyvä keli taas sattunut tähän päivään, että aurinko paistaa, on aika lämmin ja pikkusen tuulee. Se ei täällä mettässä ainakaan ole hirveästi haitannut vielä, että päinvastoin ehkä ollut mukava vilvoittava se tuuli. Mutta katsotaan, kun tonne huipulle alkaa pääsemään, että kuinka paljon siellä tuulee ja kuinka kylmästi siellä tuulee. Tässä on tehty tämmösiä luonnonkivestä porrasaskelmia helpottamaan nousua tänne Paha-Kolin huipulle. Täällä alkaa jo Paha-Kolin huipulta kohtuullisen hienot näköalat olemaan. No niin, tultiin tähän Paha-Kolin juurelle, jos niin voisi sanoa. Tästä oli 100 metriä tonne näköalapaikalle, mutta tästä pääseekin tonne Akka-Kolin huipulle 200 metriä näköalapaikalle sinne, niin mä menen ensin sinne ja sitten jatkan matkaa tonne Paha-Kolin suuntaan. No niin, nyt ollaan täällä Akka-Kolin huipulla. Tää aukeaa ihan komeat näköalat tonne Pirsenjärvelle ja tonne metikköön sitten toiselta puolelta. Lähdetään seuraavaksi katsoa millaiset näköalat tuolta Paha-Kolin huipulta tulee.
Nyt ollaan täällä Pahakolin huipulla. Piti tulla pikkusen sieltä alaspäin, kun siellä tuuli sen verran paljon, niin ei olisi varmaan kuulunut mitään muuta kuin sitä tuulen huminaa. Seuraavaksi on sitten Ukkokolin vuoro. No niin, tästä on 100 metriä Ukkokolin huipulle ja siitä enää 300 metriä luontokeskukseen. Eli aletaan olla loppupuolella tätä reittiä. No niin, täällä ollaan Ukkokolin huipulla. Ihan hienot, komiot maisemat täällä kyllä on, ettei tätä ihan turhaa Suomen kulttuurimaisemiksi kutsuta. Tää reissu alkaa olemaan tässä. Kiitos, että olit mukana ja jos tykkäsit, niin paina peukkua ja laita kanavaan ihmeessä tilauksia, jos tämmönen retkeilyaiheinen sisältö sua kiinnostaa. Ei muuta kun nähdään seuraavalla videolla.